Parhaat nettikasinot ja bonukset löydät osoitteesta casinoprofessor.com. Morjens, morjens. Mennään Helkatrasin syövereihin. Tässä on kaksi eri tilaa, Mixed Symbori ja Lockdown Symbori. Korkea volatiliteetti vastaan, todella korkea volatiliteetti. Eli tää on hazardin. Tässä on enemmän riskiä. Voittaa isosti, mutta siis luultavasti häviääkin enemmän normipeli kerralla. 50 vastaan molemmat pelit. Mulla on nyt 100 raaka talletus tänne. Tässä on kyllä tämmönen... Mikä tää... Palomies kasinpittis peli oli. Fire Drill vai joku tommonen. Hyvin samanlainen tunnelma. Toistaiseksi aika niihkeä tuo. Tässä on featuren ostoja kyllä. En varmaan lähde niihin ainakaan, jos siinä voita juosta. Sieltä avautuu arku kyllä. No pitää sanoa nollaan, niin ne aukeaa. Ja sieltä tuli 60. Oho, nice. Joo, elikkä näitä pitää saada näitä linjoja. Sitten kun, aina kun saa linjan, niin noista arkuista tippuu yksi numero pois. Näällä voitolla. Joo, tässä on jonkinnäköinen kärväytyspotentiaali. Ja hauska idea. No niin, sitten tässä tippuu pari. Jäi ykköseksi. En tiedä, jos on isompi numero noissa laatikoissa, että onko niissä parempi mahdollisuus niinku priimasymboloihin tai jotain. Että on noin kakkosta ja kolmosta sit niinku huonompi laatikoita ja muuta. Onko ne vaan helpompi saada. Erikoinen ilmestys. Tykkään kyllä tosi paljon grafiikosta kaikesta. Toivottavasti päästään vielä voitteena pois. Mä päästän niin, että mä vaihan 100 siihen korkeampaan volatiliteettiin. Jos ei mitään hittejä tuntia. Tää kyllä heittää paljon deadspinneja. Tuolla on vissiin Golden Gate sieltä. Näkyy vankilasarja. En tiedä onko Alcatrazissa oikeastaan lepposa tunnelma, mutta hiukan epäilen. Onkin Alcatraz vielä kamalampi. Tuolla on ufo-aprikkoja talojen taustalla. Kaikennäköisiä pieni yksityiskohtia kaikkia. Siisti. Jätäpäs voimassa. Nyt on kyllä pakko sanoa, että tuli viimeinkin vähän tämmönen uudenlainen slotti, että en ole tämmöstä idea kyllä nähnyt. Propsit siitä. Tikittää, mutta ei anna. Siellä oli Wildekin ottamassa tarjoamassa auttavaa kättä, mutta ei. Siellä on aikaloja. Tässä varmaan ihan hyvä kärväytyspotentiaali on, jos saa noin kaikki arkut auki. Jollain hyvällä kombolla. Äärimmäisen hidastoi viittarin täyttyminen tuolla. Jos haluaa tosissaankin rindata, niin tää toimii kyllä siihen. Ei varmaan onnistu tälle videolle. Haluaisiko porukka nähdä semmosia vähän pidempiäkin rindausvideoita? Mä miettinyt monesti, että jaksaakin ihmiset katsoa semmosia. Monopolista mä tein viimeksi. Grindailin sieltä voiton, mutta se meni aika nopeasti. Ja jos
jos haluatte nähdä grindipelejä, niin pistäkää kommentti alle ja kertokaa, mitä haluatte katsoa. Voisin jättää tuon grindauksen huomiota. Ei se edes nollannu, jos vaihtaa panosta. Okei. Okay. Mä vedän 2 eurolla 100 asti. Sitten mä vaihdan sen toisen pelimuodin. Okei, se mittari täytyy nopeammin isomman rahaa. Mä niin näyttäis sieltä äkkiseltä. Joo, joo. Eli ei onnistu senttigrindaaminen. Irtoisko vielä yksi sitten? Vähemmän volatiivimmasta moodista. Viimeinen vielä. Vai Feature. Ehkä mä säästän yhteen bonusostoon parikymppiä loppuun. Sitten perutaan tuolla. Ruby. Switch mode. Lockdown. Siellä on automaattikiekäty tuommoista. Jees, vedetään euroa. Jos nyt eron näin, ne laatikot jää niinku paikalleen. Tuli väittää, että se on lockdown mode. Niin mä se veikkasin. No, pian äänä. Eikö ne tippu edelleen samalla? Mainostetaan ainakin, että extremely volatile, eli... Sieltä. No aika lähellä ne arvot. Jep, jep. Siellä on paljon nolla. Jos toi äijä tullu, olis maksanut aika reippaasti. Heitti 40. Ei se vielä mikään hirveä ollut. Ei ikään hirveä. En tiedä mitä tässä olisi tarkoitus voittaa niin oikeasti isosta. Aika erikoinen pelikön. Siinä on paljon jäbiä. Onks mitään vastaavia pelejä, kuka muu bongan? Tää on kyllä mulle ihan uusiakin tällä idealla. No, vaihtelu virkistää. Ei näytä ihan joka päivä sieltä tuuppalapuolelta kyllä. Harmiin, et laatikot ei tuu niin itsessään symboleen. Vaelti meni vähän hukkaan. Sieltä tuli poliisissa. Siihen katkes. Mä nostan panoksen 250. Koitetaan voittaa isosti. Mittari täyttyy aivan uskomattoman hitaasti. Jos haluu koko päivän pelata, tää varmaan toimii siihen. Tän osalta. No. Näytäpäs vielä yksi hyvä kombo. Nelosta vähän vaikeet. No toki ette jo 30. No poliisien päät maksaa hyvin. Unelma saada alkuun noita vaileita, niin sitten laatikot joo. Ne tulee yleensä kyllä vaan blokkimaan noin laatikot tuonne etulinjat.
aiheuttamaan deadspinneen. Perhana laatikot tulee aina vähän liian aikaisin tänne. Saa siis tulla symboleja ja sit vasta laatikoit loppuun. Nyt tiisaa. Kunnon tiisaus. Sieltä tuli ykköset. Mitäs se antaa? Käsirauta. Satakuusikymmentäkaksi. Hyväksyn. Nimittäin ostetaan yksi peatura ja nähdään, mikä se on. Ei nyt näin kallista. Mä haluan ottaa tästä vaikka tuon parisataa ulos. Näin 20 sentin featuri, 40. Tasoitetaan se tuohon 200. Mä nappaan 100 kotituksen joka tapauksessa. Tää olisi joku eri featuri, mutta mä en nyt ihan varmaan miten nää eroaa. Mä oon ostanut koko featuri. Vai onko tää vaan se sama featuri halvennettuna? Vasta mä en ole. Mä voin ostaa myöhemmin avaimet sitten tästä. 5 kertaa. 20 senttiä. Mä voin miltä näyttää. Tulee väkisin jotain. Niin. Ja sieltä voi tulla tosi nollabokseen. Onneksi se kalliimpaa ostanut. Ja 40 plus 250. Mut nähtiin päälläkin miltä nuo ilmaskiekat näyttää, niin ei lisätty sitä. No joo, metsi on ihan tyytyväinen tähän peliin. Varsinkin jos tykkään grindata. Musta tuntuu, että se on se sama feature, minkä voi ostaa vaan alennettuna tuon avaimen avulla. Et se on ihan hyvä siihen. Jos tykkää grindata, niin tää on varmaan ihan hauska peli. Ja tästä löytyy tämmösiä mukavia pikkuhitteitä sitten pelistäkin. Että tulee linjaosumia, niin ei oo tylsää mätällä menee. Joo, mä otan 100 ulos ylimääräistä ja nähdään sitten ensi videolla. Kertokaa, millainen kokemus teillä on Helcatrasista. Moro moro!